Hei moi, hei moi. Moi moi. Tervetuloa Ajatus Vaarallinen podcastiin. Täällä on M-Loko ja Kurukko. Joo, paikalla ollaan täällä. Paikalla ollaan, joo. Joo, me tultiin vähän taas keskustelemaan, hömpisemään vähän jostain. Meillä oli vähän tässä näin ideana, että vähän puhuttaisiin tuosta tekijänoikeuksista ja identiteetistä. Joo, identiteetin manipulointi on yksi esimerkki. Mutta siis tuossa löytyi hyvä video tuolta Katterin netistä, kun siinä oli tekoäly luonut tästä tämmöisenä tämmöisen hahmon jostain naisesta, ja syytti hänen äitiä ja isää siitä, kun on laittanut nettiin jotain kuvia ja ääniä hänestä, jotain lapsuudesta saakka. Mutta siis toisaalta taas Suomessa se on vaikka se kuinka yrittäisi ajatella, että se tekoäly tekee jotain, luo profiiliin sinusta, niin tavallaan Suomessa se on helvetin hyvä muistaa yksi tärkeä asia, Seppälän kuvapalvelu. Yep. Kyllä, vuosikymmenen aikana suomalaisista peruskoulun koulukuvia on otettu. Todella paljon. Mä en muista varmaan 60-70-luvulta saakka otettu koulukuvia. Ja niin, mitähän poliisi muun muassa käyttää, jos ne on ollut tiedä epäilyn, mikä näköinen. No menee Seppälän kuva-arkistoon. Jep, se on kaikista parhain oikeasti paikka. Tavallaan siis, se on ihan hyvä tästä, puhutaan tästä tekoälystä, mitä sä laitat nettiin, sun muuta kuvaa ja videoa ja tämmöistä. Se on ihan hyvä keskustella sitä, mutta tavallaan pitäisi myös muistaa se, että jos viranomaiset pääsee, esimerkiksi Suomessa on tämä Seppälän kuva-arkisto, ja se vuosikymmenen kuvailuttua ihmisiä, lapsuuden kaikki nämä ykkösestä 9-luokkaa kuvat, niin tavallaan missä ne tietomäärä siellä ihmisten kuvakäsittelyssä käytetään. Nyt vastaan pikkuhiljaa, koko ihmiskunta käynnissä heräämään tämän tekoälyn tulemiseen, niin esimerkiksi ääni, luotaan luomaan ääne, ja äänen tekoäly luodaan, pistetään se äänen kehittyminen, miten ääni on kehittynyt ihmiskunnan, mitä ihminen käyttää ääntänsä. Ja tavallaan sitten varmaan ihan selvästi ruvetaan luomaan tämmöistä niin sanotusti profiilia, psykologista profiileja eri kansakunnan ihmisistä. Jota kyllä tehdään tällä hetkellä, mutta niin kuin paljon vahvemmin tulevaisuudessa. Että justiinsa, että kun on tekoälyohjelma, kuten Deepfake, jolla se pystyt aika lailla tekemään ihan mistä tahansa ihmisestä niin kuin feikkivideon, jos kuka tahansa pystyy sanomaan mitä vaan, niin tekoälylainsäädäntö tulee menemään siihen niin, että kohtaa niin kuin ihmisen identiteetti pystytään niin kuin asettamaan tekijänoikeus. Et esimerkiksi, että jos sä teet deepfakein vaikka Donald Trumpista, se on tehty. Niin on tehty. Montakin on tehty Putinista ja Bidenista ja kaikista näistä ihmisistä on tehty, mutta se mitä mä oikein tässä tarkoitan on se, että kun niiden kasvot ja olemus, ääni, niin tekijänoikeus, niin kun laitetaan patentti siihen, niin sä et pysty käyttämään niitä kasvoja näissä sovelluksissa tai niin kuin ohjelmissa. Periaatteessa tässä tulee tekijänoikeuskasvojen käyttämisoikeus. Mä itse toivon, että Floridan Joker, Miamin Joker vetää Rockstarin oikeuteen tekijänoikeuksista. Mä toivoisin, että se löytyisi vähän rahaa siihen ja lähtee vetämään Rockstaria vastaan, kun tämä GTA 6 on tulossa. Hänen pidetyskuvaa käytettiin siinä mainoksessa. Käytettiin. Joo, se on käytettiin näin. Ja hän on, että GTA on Rockstarien paras niin ottaa juristeja, että jossain vaiheessa vaatii jotain miljoonia korvauksia siitä, että hänen pidetyskuvaa tai video, mitä hän on pidätetty, niin käytetään siinä markkinoinnissa. Ja mä toivoisin, että se menisi oikeuteen, koska se olisi vähän niin kuin yksi vuosisadan tai yksi isommista oikeudenkäynneistä. Koska siis eihän sillä, niin kuin vittu, siinä on ihan saatana sama näistä tekijänoikeuksista, näistä puhutaan, jos ei maan valtion lainsäädäntö tunne koko asiaa. Että se niin kuin mainitsit tämä Seppälän kuvapalvelukeissäkin, ja kas kummaa, kaikki peruskoulun lapset kuvataan Seppälässä. Varmaan muitakin vaihtoehtoja varmasti löytyisi ja varmaan edullisempia, mutta miksi ei kukaan halua muuttaa sitä? Kas kummaa, poliisi, koska poliisi haluaa päästä niin kuva-arkistoihin. Ja se ongelma on kun tullut, että niin tässä kuin Seppälän kuvailussa mainitsin, niin minä tietoni löytyy tasan 3 ihmistä tässä maassa, jossa ei löydy mitään kuvia sieltä. Niitä peruskoulujen koulukuvia oli minä ja sinä ja sun siskos esimerkiksi. Ja tällainen mun taustojeni selviteltiin ja silloin oli tämmöinen paljastus. Ja sitten kun poliisit oli heti ensimmäisenä mennyt katselemaan Seppälän kuva-arkiston kuvista, että löytyykö mitään. Mutta se deepfake, mikä on tulevaisuuden yksi tekoälyn tulemisesta, kun mainitsit tämä oikeudenkäynti, Suomen lainsäädäntö vaikka monessa asiassa ei tunne koko asiaa. Joo, ei tunne vielä. Me ollaan tosi jääty jälkeen 70-luvulla. Joo, se on totta. Tietysti kun Suomessa vasta poliisihan tavallaan tekee ennustuksia
tavallaan mitä rikoksia mahdollisesti tapahtuu Suomessa, niin on ollut semmoinen, että yksi ennuste, että jos nämä katujengit tulee tekemään rikoksia, mutta yksi mikä on, että tekoäly tekee murhan, eli tekoäly on rikoksen välineenä, niin se on täysin mahdollista, koska siis mutta tavallaan se ongelma täällä, kuten sanoit, että lainsäädäntö pitäisi ottaa myös huomioon tässä, että niin kun, sitä ei... Joo, no siis niin kuin lainsäädännön pitäisi niin kuin elää reaaliaikaisesti. No, täällä tai ylipäätään niin kuin kaikkien sääntöjen mukaan, koska siis mitä tekoälymurha voi tarkoittaa sitä, että kun me koko aikaa niin kuin korkeampaa keskitasoa elävät ihmiset, niin ne automatisoi kaikki asiat niiden kotona. Älylukko, älyjääkaappi, älypesukone, älyastianpesukone, mikä lieneekään. Mikä sitten taas estää sen, että jos siihen tulee vika, on vaikka ihan sairaan kuuma päivä, joku virtapiiri palaa, siellä jossain ilmastointi hajoaa ja sä et pääse pois sun talosta. Joo, se on, silloin, niin tästähän on siis useita sarjoja ja elokuvia, ja tästä kyllä niin kuin puhutaan tietyssä määrin, mutta ei todellakaan niin kuin Suomen mittakaavassa niin kuin tarpeeksi. Et me hypätään aivan liikaa helppouden vietäväksi. Ei me tavallaan ymmärretä sitä just niin, koska ihminen on luonnostaan hyvin laiska eläin, että jos ei sun tarvitse tehdä sitä, jos ei sun ole mikään pakko tehdä sitä, niin miksi oikein tekisit sen? Kyllä. Siitä se vähän niin lapsellisia monia, että ihmiset ajattelee, että joo, mutta kun sanottu Suomen niin lainsäädäntö ei edes välttämättä tunne koko asiaa. Joo, ei todellakaan. Ja sillä tapahdu yhtään mitään. Niin, että kun nuo kupet ei edes halua ymmärtää sitä. Ei todellakaan. Ja kun se on, kato, ne uskoo siihen järjestyspoliisin mahtiin. Mä oon vittuillut oikeasti. Häpeä kulttuuri. Häpeä, joo. Tämä kyläyhteisö, kun monet suurin osa suomalaisista tietää omia naapureitansa. Joo, ei. Mä en tunne suurinta osaa ihmisistä. Se on jotenkin hauska just. No, tietyllä tavalla joo ja tietyllä tavalla ei. Se on hauska just, kun niinku katsoo niinku vanhempia ihmisiä, kun vanhemmat ihmiset, niin vaikka jossain bussissa tai ratikassa, niin ne on vaan niinku sillai aloittaa vaan jonkun kasuaalin keskustelun. Mun ikäiset ihmiset, niin me osataan... mikä se oikein on se Twisteriä? Me osataan pelata niin kuin kaupungilla, kun me liikutaan, me pelataan vähän niin kuin Twisteriä, että me mennään täysinäiseen ratikkaan, mutta me ei kosketa kehenkään, kun me luikerrellaan sieltä kaikkea. Joo, älä vaan puhu mitään. Joo, älä vaan puhu. Hauska. Mitä mieltä sä oikein oot, Kurukko, Julian Assange, Wikileaksin perustaja? Sehän oli se oli vähän, joo. Mun mielestä toi on tosi tärkeä oikeudenkäynti, mikä oikein on. Sehän vaan vapautettiin syytteestä, mutta hei, mahtavaa. Joo, mutta siis no olihan siinä vähän dramatiikkaakin hänen kohdallaan. Todella paljon. Mä en muista, onko mä tavannut Julian Assangen. Mä olin ihan varma se, ennen kuin se tavallaan tapahtui tämä, kun sehän oli sitten 10 vuotta siellä, Uuden-Seelannin siellä. Suurlähetystössä. Ja se oli turvapaikanhakijana siinä. Siinä kanssa kaikille monille suomalaisille vähän tiedoksi nämä diplomaattikunnat. Täällä Suomessakin löytyy niitä. Kyllä, Tampereen mikä järjestyspoliisi ei mahda asialle yhtään mitään. Joo, siis täällä Tampereella niin monta kertaa on Tampere-talon edessä nähnyt kuule vaikka minkälaista autoa. Kerromme näin Rolls-Roycein. Oliko se kilvet? Turkoosit kilvet näin. Oliko se kilvet? Joo, taisi olla se. Diplomaattiauto siellä paikalla. Joo. Siis siihen rakennettiin Tampere-talon viereen rakennettiin se hotelli. Mä en ikinä muista sen nimeä, mutta minkä takia se hotelli oikein rakennettiin oli sen takia, että kun Tampereelle tulee rikkaita sijoittajia, ketkä tulee niinku kattelee niinku uusia sijoituskohteita ja niinku, tai sitten niiden sijoituskohteen toimintaa, niin niiden ei tarvitse katsella meitä. Ne voi vaan niinku käydä me voi tulla siihen hotelliin niinku taksilla rautatieasemasta. Sitten ne voi vaan käydä jossain Muumin-museossa, käydä syömässä siellä Tampere-talossa. No sehän on se tarkoitus, että ne jättää, ne tuo rahansa tänne. Niin, sitä just niin. Siellä tuletaan Pirkanmaan ihme, eli Pirkland Miracle. Niin, ja sitten kun... Siis taustalla on siis pakko olla jotain muuta pelkästään, jos kun tässä tulee tämä Suomen köyhä valtio, niin kun tällä rauhakin on vuosikymmeniä ollut sun muuta, niin miksei ne supersijoittajat tule tänne? Miksi ne sijoitat tänne valtioon? Ei aika hiljasta täällä on ollut. Täällä taas tämä keskustelu. Sota ja suru ja kriisi on parasta. Julian Assangen tapaus, niin no joo, se nyt olihan siinä vähän yli dramatisointia siinä taustalla myös siinä
hänen toiminnassaan myös, kun hän kertoo myös siitä, se WikiLeaks-tapaushan oli siis sillä, että sehän hajosi se koko WikiLeaks-toiminta siellä, koska nämä muut jäsenet eivät oikein tykänneet Julia Assangein toiminnasta, mun mielestä sinne seksuaalisen häirintä syytteet, niin ei nyt mitään tuulesta temmattuja ollut. Että kyllähän niin taustalla semmoistakin löytyi, mutta tavallaan hänestä tuli nyt semmoinen, mitä mä nyt sanoisin, se on tietynlainen onnellinen tarinahan, kun se syytteet lopetettiin, että loppui. Mutta tavallaan sehän liittyy tähän Yhdysvaltain Irakin sekoiluihin silloin. Ja tämä on ihan hyvä täällä Suomessakin, kun mä olin sitä oikeudenkäynti ja poliisit sun muuta. Niin kuin nyt kun Suomi ja Yhdysvallat teki sen sopimuksen, ja tää tulee Suomen sotilastukikohtiin tulee tämmöinen alueita, joka annostaa yhdysvaltalaiset varten. Niin mun henkilökohtainen mielipide, kun tää on vähän monelle suomalaiselle vaikea ymmärtää, että onko Suomen maaperälle tulossa uusi Guantanamo Bay-vankila. Jep. Koska siis tavallaan... Me ollaan niin lähellä Venäjää. Joo, siis mä veikkaan, siis, koska semmoinen tapahtuu, koska siis täysin mahdollista, kun tällaisia järjestys, poliisi, luotetaan oikein. Mä oon joskus vittuullutkin monelle ihmiselle siltä, niin että mitähän se poliisi mahtaa vaikka noille satelliitteilla, mitä meillä maapallon ympärillä on, ei yhtään mitään. Mutta siis tavallaan tämä Guantanamo Bay vankilakeissi, kun se on hyvä esimerkki, että Suomessa niin kun, jos mietitään just tämä, että siellä tapahtuisi ihmisoikeusrikkomuksia ja kansalaisrikkomuksia, tai käytännössä miettii vaikka, että 29 000 muslimia on Suomessa, ja onko niin siis kannattajia, niin kyllä siellä löytyy. Ja onko mahdollista, että nämä Yhdysvaltain sotilaat vaikka niin kun kävisivät hakemaan kuulusteluihin sinne omalle tukikohtaan jonkun Suomen kansalaisen. Ja kirjoittaa sitä siellä ja tällaista. Niin, se on juridisesti ok. Se on ihan ok, koska... Jos isot pamput on tehnyt sopimuksen... Se on sopimus tehty. Niin, silloin ei paikallispoliisi voi tehdä asialle yhtään mitään. Niin, koska se on kumminkin maailmanpolitiikkaa. Joo. Ja se on semmoinen asia, jota me suomalaiset ei oikein ymmärretä sitä, että se on, maailmanpolitiikka on semmoista, että pelataan vähän peliä 10 vuotta edellä. Sillain, että tehdään just niissä sopimuksia ja diilejä, mitkä tulee oikeasti vaikuttamaan vasta 10 vuoden päästä. Joo, tai siitä tulee, mutta tämä on ihan mielenkiintoinen siis ajatella vaan tätä Jenkkien tukikohtana Suomessa, että Guantanamo Bay vankila, koska siis monella suomalaisella vähän lapsena ja naivin lapsena, lainkuullisia kansalaisia, niin, se on ihan täysin, monet aivot ei kestä sitä tilannetta. Että täällä on tämmöinen Suomen lakien yläpuolella tai ulkopuolella joku ryhmittymä. Ja nyt se on tapahtunut. Koska käytännössä siis se, että mun mielestä se varmaan tulee tapahtua, että Pohjois-Lappiin tulee tämmöinen joku Guantanamo Bay vankila, mihin sijoitetaan nämä terroristit sun muuta. Ja tavallaan joo, mutta kun sekin riikkuu tosi paljon maailmanpoliittisiin asioihin. Se ei ole tietenkään mitenkään 100% mahdollisuus, että Suomeen tulee amerikkalaisten vankila. Siis se on mahdollista. Se on yhtä mahdollista kuin se ei ole mahdollista. Täysin realistisena pidän, että Lappiin tulisi tuonne alueelle, että siinä rakennettaisiin Yhdysvaltain sotilaat rakentaa sinne oman tukikohdan ja lentokentät sun muuta. Joo, siis se on täysin mahdollista. Se on niin lähellä Venäjää. Mä tiedän, että jos puhuttaisiin vaikka ihmisoikeus- ja kansalaisuusrikkomuksista, niin poliisi ei maana yhtään mitään, ja puolustusvoimat todennäköisesti kunnan johdolla haluaa estää poliisitutkinnan esimerkiksi, että estää ja uhkailee sun muuta, ettei varmaan, koska siinä ajatellaan hyvinkin tarkasti näin. Suomen maine. Joo, just tässä Suomen se globaali maine, just se, että miten maailmanpoliittisesti nähdään se juttu, koska nythän Suomihan käyttäytyy kuin koira. Kyllä, se on sillain, me ollaan asetettu meidän globaali poliittinen asema siihen, että me vain hyväilemme meidän herrojemme jalkoja. No mä tavallaan lauloin sitä, kun NATO-jäsenet laittoi hakemassa. Katsokaa, uusi suuri herra on tulossa. Siirtomaa herra tulee. Onkohan se armollinen meille? Että mutta näin se on oikeasti, koska se Jenkkien siis toiminta, kun se Jenkkien historia on oikeasti aika likainen ja todella verinen. Että tavallaan joo, niin on. Se on ihan tosi vääristetty. Todella vääristetty ja sillain Jenkkien koko kulttuuri, niin se on semmoinen militarimaa.
Joo, kyllä. Se, niinku, lippuvala tehdään, peruskoulussa tehdään lippuvala joka aamu. Joo, ja sillain, niin kuin, että se koko niin kuin, kulttuuri ja maa kannustaa ihmisiä vaan niin kuin militarismiin ja semmoiseen niin kuin öykkäämiseen. Mutta Jenkeillä on kyllä maailman suurin armeija. Se on hyvä muistaa. Joo, ja sillä niin kuin 80 triljoonaa vuosibudjetti Jenkeillä. Ja miettikää ihan oikeasti sitä, että jos vaikka NASAlla on vaan 8 miljardia vuosibudjetti, niin jos Jenkkien 80 miljardin niin vuosibudjetti olisi NASAn budjettina, niin missä me oikein oltaisiin? Me oltaisiin oikeasti varmaan aika siisteissä paikoissa, jos me käytettäisiin niin paljon rahaa niin kuin tieteeseen kuin aseteknologiaa. Koska ihan oikeasti mä en sitä saa ymmärrä sitä, että kuinka naiveja niin kuin ihmisten pitää olla. Että jos sä oikeasti niin kuin toisesta maailmansodasta on niin kuin yli 70 vuotta, mitä 76-74 vuotta? Vai onko sitten jo 80? 80 taitaa olla. 80. Niin 80 vuotta toisesta maailmansodasta ja kuinka paljon me ollaan käytetty rahaa globaalisesti aseteknologiaan? Aivan älyttömän paljon. Ja luuletko sä oikeasti, että noita niinku tykkejä ja tankkeja ja ohjuksia ja näitä, niin niitä ei mukaan käytettäisi? Ne mukaan rakennetaan jotenkin niinku esittelyyn, tiiäks, että meillä on nyt tämmöisiä. Me ohjelma siis ihmisille. Me joka vuosi tuotetaan 300 miljoonaa ammusta, mutta me vaan suotetaan ne vaan muuten vaan. Politiikkaa. Niin, siitä just se on politiikkaa. Sillain niinku, että tämmöisessä ajassa pitää olla aina skeptinen sitä, mitä oikein tapahtuu. Ja ehkä niinku huonoin asia, mitä me tehtiin ehkä niinku paikallispoliittisesti ja niinku globaalistispoliittisesti, oli se, että me liitettiin oikeasti NATOon. Kyllä. Ilman kansanäänestystä. Ja mä en ymmärrä sitä, että miten me voidaan olla niin turtuneita henkisesti, että me vaan niinku ollaan vaan sellainen. Tää on joukkopsykoosi. Kyllä sä ihan oikeesti, jos ne ihmiset, ketkä taisteli talvisodassa ja jatkosodassa, ne ihmiset, ketkä vähän niin kuin rakensi sen Suomen, missä me nytten ollaan, jos ne ihmiset eläis tämän ajan nytten, niin ne vetäis pelihousut siis oikeasti kurkkuun asti. Joo, koska niinku, tää on niin tyhmää, niinku, me vaan niinku luovuttiin meidän niinku autonomiasta ja meidän vapaudesta, vaan niinku sillain, niinku, että hei. Pelko. Niin sitä just pelko niin ja ryssä tulee. Mitä vittua se edes tulisi tänne? Mitä se oikeesti täällä oikein tekisi? Mitä Venäjä tekisi täältä? Ei yhtään mitään. Siis haluatko se puuta täältä näin? Silloin niinku sentään, että kun se menee Ukrainaan, niin Ukrainassa on vittu kaikkea. Se on vitusti isompi maa kuin Suomi. Siellä on Mustameri oma meri. Siis siinä on niinku paljon juttuja, mitkä on niinku hyviä asioita. Että niinku Venäjä ei edes niinku geologisesti edes haluaisi tulla Suomeen. Kiitos Norja. Kiitos NATO-maa Norja ja monarkia valtion. Kiitos. Niin, ei täällä ole mitään. Täällä on jotenkin luotu sellainen hysteerinen pelko tästä, että Venäjä oli siitä, että Suomi on yksi. Ensinnäkin Suomi ei ole yksi. Suomi ei ole jäsenvaltio vuodesta 1995 lähtien. EUlta kun tulee varmasti tukea kyllä. Mutta sitten kiitos Norjaa, kun NATO-maa sekin, niin Tanska on toinen, niin Norja aivan varmasti aseita toisi tuohon Norja ja Suomen väliselle se on aivan varma asia. Ihmiset, hei suomalaiset oikeasti, tämä joukkopsykoosi, mikä tänne luotiin, niin kuin ne oikeasti, tämmöinen pelko. Ja se jatkuu vieläkin, vittu siis ihan on oikeasti. Mikä takia se tuli? Tavallaan siis ainoa siis tällä hetkellä, sitten tietenkin sotatokohta, mikä on tulossa, tai Jenkeille tekee sinne, niin tuohon rajalle, niin siis kyllähän se Venäjä reagoi samalla lailla. Miksi se ei reagoi? Koska se on heikko valtio, se reagoisi. Niin, sitä just, tämä on just se, mitä maailmanlaajuinen politiikka on. Joo. Ja sillä, jos me ajatellaan Venäjän näkökulmasta, niin Venäjän oli pakko reagoida näin. Totta kai. Se oli sellainen niin kuin sulla on sun maa on yksi manner koko maapallosta, sun sisällä on 11 aikavyöhykettä, sulla on niin kun, sun bruttokansantuote on niin kun suurempi kuin monien tosi suurien maiden. Et sä voi, jos sulla on tää asema, ja tämä, miten me oikein niin ajatellaan Venäjästä, sun on pakko reagoida. Sun on pakko reagoida. Sä et voi näyttää heikolta. No, ja tämä on just se juttu. Ja se, että me liityttiin NATOon niin kuin hysteriaan ja tunteen voimalla, saa näyttää meidät superheikolta.
Se näyttää meidät todella heikolta, koska se on oikeasti fakta, koska jos Venäjä olisi hyökännyt tai hyökkäisi Suomeen ja me ei oltaisi NATO-jäsen, niin kyllä me saataisiin silti avustusta. Suomi. Kyllä me silti saataisiin avustusta. Tässä luotiin joku tämmöinen naurettava hysteria jostain niin kuin Suomeen yksin. Niin, tämmöisestä näin niinku super tyhmästä paskasta. Mä en oikein ymmärrä sitä, että siis kyllähän Suomen puolustusvoimat oli ennen tätä NATO-jäsenyyttä niin ihan toimintakykyinen ja ihan kun itsenäinen puolustus löytyy ja kuten sanoit EU-jäsenvaltioita, niin sieltä tulee turvatakuut. Joo, totta kai ja sillä niinku ihan oikeasti kyllä niinku globaalisesti, jos tänne hyökättäisiin, niin kyllä ihmiset sillain myötätuntisi sitä samalla tavalla kuin mitä Ukrainassa tapahtuu. Ukraina tapahtuu koko, mutta sitten on myös hyvä muistaa täältä, että kansalaiset silleen, että se on niin kyllä se Venäjä kuolee ydinaseellakin, kuten suomalainen kuolee, että niin kuin, tavallaan ruvetaan tekemään kunnon aseita tänne, että aseteollisuus. Tämä on suuri virhe, mitä täällä Suomessa on tapahtunut 90-luvulla, kun tämähän oli niin kuin teollisuuden ihan kärkivaita maailmasta ja Suomi. Mutta sitten kun Neuvostoliitto hajasi tulisi Venäjä, niin se ajettiin alas koko Suomen aseteollisuus aika pitkälti. Ja minkäköhän takia? Minkäköhän takia siinä on teille kysymys? Idiotit kuvittelevat, että hei, nyt Neuvostoliitto ei enää ole, on Venäjä. Niin, nyt se pelko jotenkin jäi, mutta sitten pelko polehti pois. Mutta siis periaatteessa, niin tavallaan kun puhutaan sodankäynnin sotilasmaailmasta tai ylipäätänsä, niin se on ihan totta, mitä toi Pekka Toveri sanoo siinä, että Suomi on käytännössä sodassa. Joo, mä oon ihan samaa mieltä. Tiedustelusota on menossa koko aika. Te olette sodassa. Ja siis niin kuin vesivoimalaittain on murtauduttu, todesti jotain videota, otettu siellä kuvia tai jotain. Sitten on tämä Helsingin tapaus, 150 000 vai 200 000, eli ihmisen tiedot hakkeroitiin jonkin. Minkä takia näin oikein tapahtuu? No, koska koitetaan kiihoittaa kansaa. Kyllä. Me koitetaan saada sillain, että ryssä tulee, satana, nyt mennään. Pelko tulee, niin pelko on sitä niin kuin näin. Ja sitten tavallaan pelko vaikuttaa myös siihen, että ei välttämättä pystytä toimimaan yhtään mitään. Siitä pelon takia täällä luovutaan näistä kaikesta. Just hyvä, että tämä tulee siihen kansalaisoikeuskysymyksestä just tässä, että jenkillä tuli olla sotilastukikohdat tänne, ja vaikka edes tehdä ihan vittu, mitä ne haluaa siellä. Jep, ja minne katos oikeasti diplomatia? Ei sitä ole enää. Sitä just sillä meillä ei ole enää moraalia. Moraali on liian korkea käsite. Ja niin kuin diplomatia, silloin niin kuin, kun Venäjä hyökkäsi Ukrainaan, silloin 2022 puolesta. 2014 Venäjä hyökännyt Ukrainaan. Niin, mutta siis niin kun se hyökkäsi... Se on rauhanturva. Koronanarratiivi muuttuu Ukraina sotanarratiiviin. Joo, mutta 2014 lähtien Ukraina Venäjä ollut sodassa. Kyllä mä sen tiedän, että Venäjä on miehittänyt Krimin siitä lähtien, mutta kun tämä ei ole taas sitten... Se on rauhanturva-operaatio. Venäjähän ilmoitti, että se on rauhanturva-operaatio. Joo, ja niin. se ei ole rauhanturva-operaatio, mutta mun pointtini on kumminkin se, että ei, tiedätkö, niin kuin mä vihaan niin paljon tätä nykyaikaa sen takia, koska me ollaan oikeasti tultu niin hienoista ajoista, kuten toisen maailmansodan jälkeen, jolloin me oikeasti asetettiin meidän kansakunnan niin kuin siksi hiukkaseksi, joka oli tiede ja niin kuin ymmärrys ja niin kuin tieto. Ja nyt me ollaan vaan mutatoitu tämmöiseksi näin niin kuin potkivaksi, vihaavaksi, satanan poispäin työntäväksi, kuten kun kukaan ei tehnyt diplomatiaa. Kukaan ei edes tiedä, mitä diplomatia on. Joo, mutta mä en halua sitä yhtenäisyyskulttuuria, koska yhtenäisyyskulttuurin ongelma on siitä se, että sä oot eri mieltä asioista, niin mitä se tarkoittaa? Sut jyrätään, sut häpästään, sun kunnia loukataan kaikki keinot, sä saat samaa mieltä. Mä en kannata sitä yhtenäisyyskulttuuria. Mä en kannata se loppu 90-luvulla, se on oikein hyvä, että se loppu 90-luvulla. Mä itse kannatan sitä, että me voitaisiin tehdä jotain niin kuin uutta. Jotain parempaa. Kyllä me pystytään ei siihen. Pysty, kato, siis kyllä me pystytään. Toi on se ajatus, joka tulee tuhoamaan meidät. Joo, se ei ole. Kato, se suuri keksintö viimeisin on älypuhelin. Niin, mutta kun se, minkä takia suurin keksintö on älypuhelin, se on aivan totta, on sen takia, että meitä ihmisiä ei henkisesti anneta ajattelemaan vapaasti. Jos sä ruokit ajatusta, se on se yhtenäisyys. Mä vastustan yhtenäisyyskulttuuria. Joo, mutta kun sen ei tarvitse olla yhtenäisyyskulttuuria. Se voi olla ihan
ihan vaan niin kuin yhdessä eloa. Se voi olla sitä, että kukaan ei puutu muiden ihmisten tässä on hyvä se asioihin. muistaa yksi tärkeä asia myös se, että ei ne kaikki ihmiset eivät halua olla yhtenäisiä muiden ihmisten kanssa. Joo, ei tarvitsekaan olla yhtenäinen, mutta kun me asutaan yhteiskunnassa, ja tämä on se asia, mitä sä oot mulle opettanut, kaikkien kanssa ei tarvitse olla kaveri, mutta kaikkien kanssa pitää olla toimeen. Yrittää tulla toimeen. Jos ei tule toimeen, niin sitten ei tule. Sun ei tarvitse tehdä niin. Sun ei tarvitse tehdä niin. Mä en edes halua kaikkien kanssa olla ei tarvitsekaan olla kaveri. Mun mielestä voisi ajatella näin. Mä kerron, mitä voisi ajatella näin. Kaikkien kaveri ei tarvitse olla, mutta kaikki autot jos apua pyytää. Niin just, että mutta on hyvä muistaa yksi tärkeä asia. Kaikki ei halua apua. Jep, just että. Mutta jos meidän yhteiskunta perustuisi enemmän näihin ajatuksiin ja näihin arvoihin, me pystyttäisiin elämään paljon paremmin ja paljon rauhassa, koska mä en ymmärrä sitä, että miksi me ollaan hypätty niin syvää tähän vihaan. Just että tämä Venäjä-tilanne ei kasvanut. Se ei ole älykkyys on laskenut. No kun mä itse asiassa mietin tätä. Itse asiassa ei ole, kun se on ihan totta, mikä että tämä oli historiallinen paha henkilö sanoa, mutta mä voisin sanoa myös, yksi historiassa on että hyvät ajat luovat heikkoja miehiä, heikot miehet luovat huonoja aikoja. Se pitää paikkaa Hitleri, joka sanotaan. Mutta se on ihan totta, että tavallaan tässä on hyviä aikoilla vuosikymmeniä, täällä on tullut heikkoudesta. Ja tavallaan tullut toista maailmansodasta. Joo, ei täällä ole sellaista. Täällä ei ole tullut tämmöistä kehitystä, että just joku tekoäly, se on sitä 80-luvulta saakka, se on kehittynyt. Mutta siis tämä IBM-muoto tullut siihen, että tulee tämä QAnon teoriakin löytyy siihen hyvin mahdollista. Että siis mikä on QAnon? Tuonne 80-luvulle, 90-luvulle, IBM-tietokone on maailman suurin tietokoneiden valmistaja. Yhdysvaltojen armeijassa oli niitä. Ja mennään 90-luvun alkuun, ja Sakin suurmies Garry Kasparov pelasi Deep Blue-nimistä Sakki-ohjelmaa vastaan, ja hän hävisi sillä. Ja siinä hän vastusti sitä IBM-työntekijät, väitti, että ne ei koskenut koneeseen, koska se teki yhdessä siirtovuorossa tämä Deep Blue-ohjelma perääntyi. Tietokoneohjelma toimii sellaista, että menee aina eteenpäin. Eli tavallaan se on ihan selvästi sieltä saakka ollut tekoäly käytössä. Sitten tulee tämä QAnon teoria tästä. Että se tekoälyhän on ollut oikeasti käytössä ja toisin maailmassa. Joo, sieltä saakka on. Mutta se, että onko se kehittynyt. Mä kerron vielä se QAnon jutun vielä sillä, koska QAnon tarkoittaa sitä, sehän menee sillä kysyy itseltä ja aina vastaa omiin kysymyksiin, kuka minä olen ja näin. Niin sen takia siihen selvästi se on tekoäly, on tämä QAnon. Ja se QAnon kehittyminen on lähtenyt sieltä 80-luvulta saakka. No, silloin toi on yksi teoria. Mä itse näen sen, että se on monta erinäistä ihmistä, ketkä haluaa, niin kun, ketkä tietää, että miten me oikein toimitaan täällä näin, ja ne haluaa kertoa sen ilman, että ne niin kun mustamaalataan mediassa ja ne menettää kaiken, niin pystyy niin kun, ilman kasvoja kertomaan asioita. Mutta se, mikä tässä koko ihmiskunnan näkökulmasta ja koko maapallolla, niin tässä on hyökkäys menossa. Joo, siis siinä sä oot ihan oikeassa. Siis niinku tämä heikennetään kansakuntaa. Joo, just termiä pehmeä vaikuttaminen heikennetään kansakuntaa. Siis tässä on hyökkäys menossa ihan selvästi. Joo, ihmisyyttä kohtaan, ihmiskuntaa kohtaan. Koska hyvä esimerkki on, niin kuin mainitsin rottakokeet sun muuta. Mä tein rottakokeet, se on 70-luvulla yksi tohtori teki sen rottakokeen keskustelu, mutta ihan selvästi hyökkäys on menossa ihmiskuntaa kohtaan, että heikennetään kansakuntaa. Superrikkaat ihmiset. Joo, kyllä. Onko sä ikinä kuullut Davosista? Davos on siis suuri nollaus, 2030 tulee suuri nollaus, suuri taantuma. Se on menossa. On World Economic Forumin järjestämä seminaari Sveitseissä, jossa super rikkaat ihmiset tulee. Ja se on esimerkiksi se paikka, jossa olette kuullut siitä kaupungista kuin Lain, mikä menee siellä Egyptissä tai Saudi-Arabiassa, niin se on saanut rahoituksen sieltä. Siis niin kun nämä ihmiset on niitä ihmisiä, kun 70-luvulla oli tietokoneohjelma, ja sillä tietokoneohjelmalla arvioitiin, että tämä määrä, miten populaatio kasvaa, ja se määrä, miten me käytetään resursseja, ruokaa, niin miten me pystytään ylläpitämään elämää maapallossa, niin sen tietokoneohjelman avulla saatiin selville, että me pystytään vain 70 vuotta... 80-luvulla. Niin, 70-luvulla. 80-luvulla. Saatiin tietää, että me pystytään pitämään vain 70 vuotta elämää tällä tavalla pystyssä. Joo, se ja seuraavan vuoden Davosissa, siellä World Economic Forumin
niin kuin seminaarissa ilmoitettiin se, että maapallossa on sairaus ja ihminen on loinen. Joo, ja siitä joo. lähtien oikeasti, jos sä katsot niin, sitä Kiina taisi ottaa tosissaan se homman, koska ei, siis Kiinahan otti, ja siellä oli vuosikymmenen Kiinassa oli yhden lapsen politiikka siellä. Joo, tai no siis, tiesitkö miten Pepsi pääsi Kiinaan? No. Se pääsi just siellä Davoksessa. Varmaan. Se World Economic Forumin se Strauss, mikä onkaan, niin se on se ihminen, joka esitteli niin kuin Kiinan näitä ministereitä ja Pepsin isoja johtajia, että niin kuin Davos on paikka, missä suuret valtiot ja suuret yritykset kohtaa. Joo, ja se on aika lailla se paikka, missä meidän, niin kuin meidän maailman asiat päätetään niin kuin seuraavaksi vuodeksi. Että niin kuin, mä en tiedä, että onko se justiinsa alkanut 70-luvulla silloin, että supervaikutusvaltaiset ihmiset on alkanut huomaamaan, että ei helvetti, ihmisen niin kuin keskiarvollinen älykkyysosamäärä nousee. Meidän on pakko tehdä jotain. Koska kaikki perustuu kontrolliin, koska just tämä show must go on. Tiedätkö, että nämä bileet ei voi pysähtyä, koska ei se ole kiinni musta tai susta, vaan se on kiinni siitä, että kaikki toimii. Joo, se on kiinni siitä, että talouskasvu ei ole edes noussut oikeastaan 1800-luvun, teollisuuden vallankumouksen jälkeen 1900-luvulla. Mutta siis mainitsit tämän talouskokoukseen, niin kuin tämän Davosit sun muuta, että kuuluisa Bilderbergin legendaarinen ryhmäkin, että sehän on siis kaksoisagentti, se äijä, se oli yksi juutalainen, joka keksi tämän Bilderbergin ryhmän. Se oli sen kaksoisagentti, ja täällä niinku Klaus Schwab on se pääheepo. Ja Davosissa vai? World Economic Forum, joka siis joo, se on täysin mahdollista, että täysin mahdollisena pitää tätä asiaa, mutta me ei varmaan pitäisi muuten lopettaa kello. Joo, meillä alkaa aika vähän olla sillä lailla. Yes, mutta hei, katsotaan seuraavalla kerralla. Yes, moro, moi moi.